Niin, mori moro. Eli tällä kertaa mä ajattelin tehdä tämän homman vähän eri lailla, eli ajattelin näyttää, mitä täällä Senäjän takana niin kuin näkyy, että miten mä editoin näitä videoita, mitä mä tonne kanavalle laitan. Eli mä käytän tuommoista ohjelmaa kuin Olive Video Editor. Se on nyt versiossa 0.1.0 täällä kuvaushetkellä nyt. Mitä pitäisi tämän vuoden aikana tulla, kai toi 0.2-versio, missä saa uusi ihan omia transitioita ja tommosia tehtyä, mutta se on sen ajan murhe. Joten ensin mitä me tehdään, niin on ottaa tuolta tuommoinen import. Sieltä otetaan toi videokuva, minkä sä haluat niinku laittaa tohon sun videos. Elikkä toi oli toi mun aikaisemmin kuvaama video tästä Elonasta. Ja sitten kun se on importattu, niin sitten vaan vedetään se tonne noin. Ja se menee tonne noin. Ja tossa näkyy video raita. Sitten tossa oli pelin toi ääniraita. Sitten tossa pitäisi olla toi mikin ääniraita. Toi tai toi. Se syy, miksi mulla on vähän useampi tossa, niin aikaisemmin käytin tota Discordia, niin piti saada kans niitten äänet tonne kuuluviin, joten siinä piti käyttää eri laidetta, joten laitoin ne eri raidalle tossa. Elikkäs, aloitaas nyt tuo editointi tossa. Näyttelen vähän, mitä tätä hommaa tehdään. Elikkä no niin, ensiksi on tällä kertaa pitäisi taas Elonossa vähän säädä kaikenlaista. Ensiksi on tapana niin kattella vähän, että tehtiin vähän kaikenlaista, mä en muista mitä. Että siis no, nyt menee vähän sekaisin toi puhe, kun tulee oma puhe tuolla taustalla. Hiljennetään pikkusen. Ehkä tollain noin. Joo. Niin. Katsotaan tuolta, että mitkä olis semmosia hiljaisia kohtia. Sitten niitä mä katson, että pitäisikö leikata vähän. Elikäs. Erilaisia kohtia tosta. Semmosia, jotka saattais olla vähän tylsiä kattella. Tehdä vähän pidemmän aikaa, mutta jaa, toi on semmonen aika hyvä vinkki siihen hommaan. Joten jos se nyt tällä kertaa saisi tosta en tiedä, näkyykö toi kunnolla. Mitäs näkyy? Mut jossain tossa noin. Randomia kilpiä. Jop. Elikkä tossa mä menen nyt tuolla näin kaivoksissa vähän. Pitäis tehdä jotain. Ja koira etsi niitä hommelöitä. Mä en usko, että siitä nyt kauheesti sillain tarvii editoida. Ehkä mä noin tommoset ihme valikko hörhöilyt tosta otan pois. Pitäisikö siitä vähän kokkailla meille jotain? No en mä tiedä. Syöpistä. Toi varmaan ihan hyvä. Katsotaas miltä se maistuu. No joo, täytyy olla se. Katsotaan joku vähän hiljaisempi kohta. Ja niin joo, tapana on ollut vähän pistää aikaisemmin segmenttejä tonne, eli katsotaan tuolta, mikä meillä oli viimeisin. Se oli toi tossa. Elikkä voitkaan ottaa tuolta ton valmiin hommelin vaan ja sitten vaikka heitetään se ihan tonne noin loppuun asti menes nyt. Noniin. Liikkuu. Noniin. Se on vikana päinkin, mutta ei tuu mieleen. Tämähän onkin oikein jännä tämmönen behind the scenes, joo. Katsotaan nyt, tossa näkyy meidän viimeksi elossa. Joo. Okei, siinä me räjäyteltiin. Joo. Sitten paikkaa paskaksi. Katsotaan.
taas, mikä tässä olisi meidän mielenkiinnolla tuommoinen hyvä, minkä voisi laittaa. Toi näkyy vähän erikoisesti tuossa ruudussa. Mä en tiedä, voiko sillä oikein tehdä mitään. Se on vähän häränen nyt. Zoomattuna sisään. No, otetaan nyt vaikka pikku nukkumahommelit tosta. Ja just toi oli sulla. En mä tiedä. Elikkä. Jostain. Tuosta about. Eli napsautetaan tosta Razor Tool ja tehdään klippi. Syyttöä vedetään siihen asti, mikä me halutaan niin se klipin menevä. Olisiko se vaikka... tossa on hyvä. Se on hyvä. Joo. Sitten tosta noin. Tosta tommonen turha pois. Nyt meillä on tommonen mukava klippi tohon alkuun. Toisen. Leikata se. Sitten viskataan tota vähän näppäin noin. Tee sen päälle. Paste. Mikäs se nyt meni? En mä nyt tommosta ole. Eli edit undo. Undo. Piti käyttää tota paste inserttiä siinä joo. Laitetaan semmonen noin. Se on hyvä. Noin. Eli tossa on meillä tommonen noin. Niin. Elikkä. Kun mä haluan tämmösen viimeksi Elonassa hommelin tehdä, niin mulla on ollut tapana pistää ihan tosta vaan tommonen pikku musta tommonen. Ei se vielä ole musta, mutta laittaa tuosta noin. Nyt on musta. Ja sitten pistetään tuosta vähän tekstiä sinne. Noin. Siihen laitetaan toi perushomme viimeksi Elonassa. Laitetaan sen nyt vaikka punaisella. Tuossa on toi. Tätä mä käytän itse asiassa, toi on toi Tales of Berserian punainen, Crimson punainen. Kattokaa toi värikoodi vaan, jos haluatte käyttää. Joo. Tää on tosta tommonen sopivaa tekstikoko, no se on ihan hyvä. En tiedä onko se samankokoinen mitä muissa, mutta no. Onko sillä nyt sinänsä niin paljon väliä? Siihen voi laittaa jonkinlaista shadowta. Voidaan vähän. Olisiko tommonen? Tommonen osa on hienompi kuin aikaisemmin. Joo, toi ei oikeastaan tee mitään. Sitten tosta voi anglesta vähän säätää tuota, että miten sä haluat sen tehdä? Ja sitten jänniä hommia. Elikkäs. Voidaan laittaa tuohon tuonne cross dissolve. Laitetaan tollain. Ja sitten loppudissolvaas tollain noin. Tätäkään hyvä. Noin. Sitten tehdään samaa niinku tolle. Vaikka tuohon asti. Noin. Miltä se näyttää tossa, niin katsotaas. Nyt se menee tollain. Noin. Mutta tämä tuntuu tällä vähän tylsältä. Joten tehdään sillä tavalla, että mä oon itse tossa niinku käytellyt enimmäkseen näitä ihan YouTuben omia noita ääniraitoja tai musiikkiraitoja, millä sä nyt sanot niitä. Joo, täältä löytyy välillä ihan kivoja, että katselen täältä, että mikä sopisi tuohon sillain parhaiten. Ei ehkä toi. Otetaan tosta aika. Otetaan innostava paikka. Sitten tollain. Mitäs toi? Sitten toi näyttää uudelta. Dyn.
Joo, toi voisi olla aika jännä muuten. Heitään se siis tonne. Tonne meidän videoon. Onko siinä mitään noita copyright-infoja? Ei varmaan. Ei näyttäisi olla. Kun joissain on sellainen, että pitäisi niinku noi artistin nimet ja tommoset laittaa, mutta mä en ole laitanut ihan varmuuden vuoksi. Ei tule mitään kärhämiä siitä. Elikkäs. Katsotaas nyt tuosta noin. Ja mitä mä oon laittanut, niin laitetaan tollain. Sitten se minne mä laitan niitä, niin se on tuolla Free Musicissa. Noin. Sinne vaan tallenna. No sitten. Meidän pitää se media sieltä hakea meille. Eli tuolta Free Music. Sitten se oli tää Sona, tai ku. Se oli. Numero 4, joo. Näytti hienolta. Elikkä se on nyt tässä siinä. Sitten me vedettiin tollain. Vaan vedetään tollain. Noin. Katsotaan, ettei se mene mitenkään päällekkäin näiden writerin kanssa. Ei me. Hyvä. Elikkä sitten katsotaan. Siitä se rupee soimaan tuolla taustalla mukavasti. Yes. Tää näyttäisi aika hyvältä silleen. Siinäkin introlla. Ja sitten... Joo, tosta alkaa niinku tommonen hyvä kohta. Tommonen ding, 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 ding. Laitetaan se vaikka. Ei mitään. Elikkä tuosta noin. Leikataan alkukohta tosta noin pois. Dumpataan se noin. Delete vaan suoraan kylmästi. Noin. Ja sitten kun me tosta käynnistetään. Noin. Nyt kuulostaa hyvältä. Yes. Joo. Okei. Okay. Eli mun mielestä toi olisi tossa aika passeli silleen. Toi alkuintro. Joten heitetään uusi tuommoinen. Pistetään sekin mustaksi. Koska miksei. Laitetaan tosta vähän tekstiä päälle. Noin. Ja käytetään tosta aikaisempaa fonttia. Se oli about ton kokoinen. Noin. Laitetaan siihen. Hei, mitä tänään? Siis tällä kertaa. Elonassa. 3 pistettä, kuten tapana on. Sitten laitetaan tosta noin. Vähän shadowta. Noin. Valkoinen sopii tuohon. Mustaan taustaan aika hyvin, joten käytetään siitä. Noin. Sitten vähän softnessia. Hetki. Angleja tosta. Tollain. Ton verran taisi olla alkuperäisessäkin. Mitä mä muistelisin. Joten. Joo. Sitten. Toi olisi tossa. Sitten pikahommana voi tehdä ihan tollain vaan, että häyrät tosta default transitionin. Se saattoi olla mukavasti. Tuollaiset perus dissolvit. Transitiot. Noin. Katsotaan, että se menee tuollaan. Noin. Mutta toi on vähän... Oman makuun vähän turhan pitkä. Mitä
Leikataan siitä puolet pois, about. Voisi olla aika sopiva. Noin, ja sitten heitetään tuohon dissolve. Heitetään vielä dissolve, niin se menee tuohon. Aika sopivasti. Tollain. Eli... Ja sitten laitetaan tonne vielä alkuun kanssa pikku dissolvia, niin se näyttää hienommalta. Joo. Ja sitten voidaan tehdä sillä tavalla, että napataan toi taustamusiikki tosta hemmettiin, koska sitä ei enää tossa tarvii. Se oli ihan tohon introon vaan tarkoitettu. Niin. Se voi päättää vaikka silloin, että otetaan tuolta vaikka exponential fade ja laitetaan jokin tohon päin, tohon kohtaan. Sitten se alkaa hiljentyä noin. No niin, morjesta, morjesta. Täällä ja sitten päästään tuonne videon käsittelyyn. Noin. Sitten aletaan tähän koko hommaan, mitä meidän pitäisi tälle videolle tehdä tässä. Elikkä, mä olisin nähnyt jotain, että you see something shine, mutta... Joo, näin. Mut joo, tossa tulee vähän tommoista perushommaa, pikku spoileria. Tai no, tää tulee koko ton pelivideon jälkeen, niin onko sillä nyt niin väliä, että spoilaako tää mitään vai ei? Me tällä kertaa päästä siitä kyllä läpi. Joo. Ei oo varmasti. Mä oon huomannut semmosen, että kun alkaa toi kommentointitaito niinku lisääntyy, niin ei tarvii itse asiassa editoida niin paljon, koska tää koko laatu niinku paranee tässä. Vastaan, joten eiköhän mennä. Ei tarvii laittaa kaikkia meemejä tommosia. Mutta mä voisin ihan huvikseni tossa näyttää, että miten mä oon noita kaikkia meemejä tommosia pistän. Eli ne menee vähän samalla tavalla, mitä noi musiikkiraidit ja tommoset lain pistetään, niin otetaan tuolta vaan import media sitten. Mulla tässä on tommonen pikku kirjasto, että mitä mä tykkään tuossa käyttää, niin tää on aika kiva tää This is fine koira. Laitetaan se tuonne jonnekin. Missäs kohdassa mä nyt kuolinkaan, niin pistetään tolle. Hetkinen. Itse asiassa mä voisin jonkun viitun ihme jättiläistyypille laittaa tuohon, mutta en mä tiedä. Joo, elikkä tossa on hyvä kohta. No toi. Joo, toi on tollain normina vähän ehkä turhan liian iso. Joten meidän pitää jotain tehdä sillä. Ja mä oon itse tykännyt vähän tollain tehdä, että mä teen tollaan, mutta tollaan ihan pieni tosta noin. Sitten me otetaan näitä keyframeja. Aloitetaan pienestä. Sitten tonne ihan loppuun asti. Pistetään ja noin, heitetään tollain noin. Niin se mitä siinä tapahtuu on semmonen, että... Eiks ollut hieno? Mut sitten sinne voi tehdä vielä lisää jännyksiä, eli voisi laittaa tommonen cross dissolve tohon vaikka alkuunkin. Se on hieno. Nyt se häivenee tonne taustalle tollaan jännästi. Mikä toi oli? Joo. No. Se oli tommonen jättiläinen tossa. Joo, otan tosta peruselona. Sä ja kuolet ja mitä kaikkea siinä tapahtuukaan. No niin, sattuu. En mä edes tiedä, viittinkö mä tätä niin kauheasti ja editoin, kun näyttää tätä aika sulla. Mennään treenaan sitten. Okei. Laatuisilta kai. Mutta joo, tosta voisi ehkä jotain leikata. Tää tollain noin. Se näyttää hyvältä. Noin. Ja sit Ripple Delete. Sori. Kuntolaitteelle. Sitten se näyttää ihan tolta noin.
näyttää, että se menisi hyppäisi suoraan siihen hommeliin. Noin. Kukaan ei huomaa mitään. Tossa. Leikataan tosta nyt vielä vähän sen. Noin. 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 Ripple delete. Ja ripple delete on siitä jännä, että kun sä käytät sitä, niin kaikki tyhjä tila niin kun menee tosta sen klipin lopusta ja sitten siitä seuraavan klipin alkamisesta pois. Niin se menee tuollain suoraan. Mutta aina pitää olla varoinen, ettei sun toi kommenttiraita ja ääniraita ja kaikki muut raidat, niin me pois synkistä tuollain, että ettei mene väärään kohtaan äänet. Vielä toisen kerran. No. Joo. Se on vaan tiukentunut toi mun editointi prosessi tossa videoiden kautta. Minkälaisia voimapisteitä tosta taas? Katsotaan taas nyt tosta jotain. Toi näyttää vähän. En tiedä. Tossa tulee toi rogue-bossi. Niin annetaan sen olla. Siellä tulee taas hauskaa kuolemaa muu. Ajattelin tosiaan, että mä pystyisin sen tosta voittaa, mutta viskataan nyt tosta toi. Viljellään nyt samaa saamari meemiä sinnekin. Noi. Ja noi. Noi. Eli katsotaan, miltä toi näyttäisi. Olisiko hieno? No, käytetään nyt tuommoista tossa välillä. Joo. Tossa tuli kuolema taas jännästi. Niin, katsotaan nyt tosta. Mä en tiedä. Näyttäis tää aika solidilta siltaan. Sillain. Tossa näyttäis vähän hiljasta olevan. Otetaan tosta nyt vielä. Tollain. Hetkinen. Nyt tuli vähän ääniraitaa. Moni. Hemmetin tarkka näissä asioissa. Ottaa tosta. Noin. Joo. En olisi hyvä. Oikein hyvä. No. Tuossa on tuommoista normia. Diipadaapaa, niin antaa olla. Tässä ei ole niin kauheasti näitä hiljaisia kohtia, kun oikeastaan olisi. Ja mun kommentoitin on nyt omasta mielestä ihan jeesmäinen. Niin. Joo. Se näyttäisi silleen. Aika hyvälle. Täys editointinen. Niin. Se veisi aika lailla aikaa tossa niinku aikaisemmin, kun mä tota kart racerilla tein, niin siinä oli 4 tuntia tota editoin tai 4 tuntia videota, niin se oli aika tuskasta oikeesti, kun tää kaatuili aika usein ja tollain noin. Ja tommosta. Joo, mä oon muutamia kohtia tollain vähän saanut parannettua. Elikkä tosta noin. Mulla on tämmösiä klippejä täällä, eli tuppu viimeksi ja CTA Call to Action juttu, minkä mä tungen tonne loppuun aina. Eli se on toi normi. No nyt ne. Ootas. Otetaan nyt tosta noin. Nyt näkyy paremmin. Eikö se hieno? Jei. Hei. Noin. No. Tossa näytössä vähän näytti erilaiselta, mutta eli laitetaan tohon noin cross dissolvit tohon ja katsotaan mitä toinen näyttäisi. Se on ihan hyvä.
Niin joo, ja sitten näytän vähän tätä prosessia, että millä mä äänitän tuota hommelia. Elikkä tässä on opsi. Pitäis olla. Mä en tiedä, miksei se näy tossa. Se pitäis näkyä mulla tuossa ruudulla, mutta ei näy. En tiedä. Mutta... joo. Sitten kun kaikki on tehty, niin otetaan tuolta vaan toi exportti. Mä otan tuolla X265, mitäs ollaan niinku laittanut, niin pistetään nyt tollain noin. Tiedän miksi tossa ne on noin vähän oudolla tavalla laitettuna. Ja sitten tuohon qualityin mä tykkään laittaa jotain 26 about ja äänenlaadun mä pistän 320 tollaan. Ja sitten lopuksi laitetaan se tonne mun valmiisiin matskuihin. Eli tuolla on mun kaikki nämä raakahommelit, mitkä on siis jo valmiiksi tehtyjä tollaan näin. Laitetaan tosta nyt. Elona P9. Ja se näyttäisi aika passelilta sinänsä. Joo. Tota hommelia mä tuskin teille näytä, kun tossa menee 50 minuuttia, kun sä tai koko roskan renderöit. Niin. Eikö se ollut tällä kertaa tässä? Eli tässä teillä on vähän jotain erilaista. Että morjesta päivää. Heipä hei.